Hei, olen Nina Pehkonen, 32-vuotias 2 lapsen äiti Heinolasta ja opiskelen ensimmäistä vuotta media-alaa Salpauksessa. Jo pienenä tyttönä päätin, että minusta tulee isona taiteilija. Nyt hiukan vanhempana taiteilen mielelläni kameran ja tietokoneen avulla. Tavoitteeni on kehittää taitoja monilla media-alan osa-alueilla ja olenkin ahkera ja omistautunut oppimaan uusia työkaluja ja tekniikoita. Tulevaisuudessa haluan työskennellä luovilla aloilla, joissa voi hyödyntää graafista suunnittelua ja kuvaamista. Tällä hetkellä vahvuuteni on erityisesti valokuvaus, jota olen harrastanut jo vuosia. Mahtaisiko sinulla olla jokin projekti tai idea, johon kaipaisit luovaa tekijää? Jos kiinnostuit, voit ottaa minun yhteyttä sähköpostitse ninas.creation3@gmail.com.